Kauniita kuvioita lumessa. Lunta on, mutta ei ole tuuli pakannut tiiviiksi eikä ole mitenkään palannut kiinni, niin hyvin potkii. Eiköhän tuolla ulompana tuu sitten jo jäätäkin ihan näkyviin. Paanoja löytyy. Meinattiin jo seivästään, mutta... Kolari, eihän... Taukopaikan maisemia. Kyllä. No niin, jäälle ilmestyy vaan lisää potkuilijoita ja koiria mustin lisäksi. Se lähti karkkuun. Ja kun kolmas kelkka tuli, niin ei senä uskalla olla. Terve! Oi! Oi!